Morjesta kaikki, pitkästä aikaa videota tulee ja mennään Savelaan semmoseen dirtjumppi paikalle. Niin nyt on tullut pitkästä aikaa on uusi pyörä ja joo. Tähän pölyä pois tuosta joosesta. Joo. Uusi pyörä. Tullaan vetää todella hyvin näitä hyppyjä, mutta ei kuitenkaan ihan täysellä, mutta niin oikeasti aika täysellä. Koska mulla on rasitusvamma, niin mä en pysty kunnolla vetää. Tai kyllä mä koitan parhaani. Joo, lähdetään sinne päin. Mulla olisi kaveri tässä mukana, joo. Mä kuvaan tälleen. Mä kuvaan tälleen, mä haluan nähdä mitä. Mä haluan nähdä mitä se näyttää. Koska mä haluan nähdä, että tässä näkyy ne hyppyrit. Ei, mutta tuossa näkyy hyvin. Niin. Mut sä voit kääntää sitä vähän ylöspäin, toi ei oo hyvä. Tai mä voin kattoo. Siinä näkyy toi. Mene siihen asentoon, missä ajat. Toi on ihan sika hyvä. Okei, mä menen nyt. Okei, tuntuu hyvältä. Mites sanottiin? Noniin. Vedetään. Tää on todella nice. Tulisko mennä vähän pumppaan? Mennään vähän pumppaan. Huono startti. Hyvin ländetty. Ja... Vanha. Ja... Kuvaa kaikkea. Mä kuvaan nyt pari. Ihan sama. Terika vauhti. Pitää saada enemmän vauhtia. Joo. No niin, otetaan pikku juomatauko. Joo. Ehkä seuraavaksi nähdään Viikissä, en tiedä. Ja tää nyt kuva. Mä en nyt suoraan. Mitä isota nää? En mitään. Tää on nyt vika kerta kun mä kuvaan täällä Savelassa. Varmasti seuraava tulee olemaan jossain muualla. Sitten tää murus. Siis houssittaa pumppirakkon ihan täynnä. Pitää yhdellä luistimella luiksua niin pitkälle kuin pääsee. Mä voin näyttää. Pumppirakkon on niin täynnä, että ei tää punkkarakilla voi tehdä mitään. Se esimerkiksi sehän voi, you know. Tonne noin. No niin, tässä taas ei lähdetä tuolta korkealta, vaan aloitetaan täältä pienemmästi. Huono puoli täältä pienemmässä sä et pitää polkea, josta mä en tykkää.
Seuratkaa mun TikTokia! Ja jo 0 stiis. Noniin, sitten lähtee. Mä tykkään, kun pitää oikeesti ponnistaa. Hyvin. Joo. Seuraavana jossain muualla. Morjesta. Vedetään vielä vikahyppy tää Savelassa. Sitten lähdetään sieltä Savelasta pois. Oota tommonen pikkulat. No niin, sit mennään. Mä lensin flähtillä. Oi per. No niin, sit me ollaan matkalla. Nyt tänne Secret Spotille. Joo, ja se ei tule olemaan vikas spotti. Tää tulee olemaan toka vika. Ei pysty. En voi näyttää paljon juttuja. No niin, en voi näyttää enempää. No niin, tänään vedetään tommonen. Sitten. Sitten vedetään tommosen. Oh shit. Äijä! Oh. Ei tässä riitä jarruttaa. Oh shit. Pitäis varmaan mennä. Olen nyt vetää tätä. Pikku droppi ja sit hyppy. Oi pertti. Ja sitten ei riittänyt. Joo, tällä kertaa meni hyvin. Kyllä varmaan vedän tän myöhemmin, mutta tänään varmaan vedän tän pois. Noniin. Vedetään nyt, että nää kaikki vetää, joten onhan munkin pakko vetää tää hilittain. Nyt se pitää kaatua sitten perkele. Miksi mun pitää kaatua aina? Siinä menikö? Oh shit. 3, 2, 1. Mun jalan alle. En mä ollut valmis vielä. No niin, en mä päättänyt vetää sitä, kun mä sen crashasin niin pahasti. Me nähdään sit seuraavaksi Savelassa taas. No niin, nyt ollaan melkein Savelassa. Ja joo, semmoista. Joo. Mennään Prismaa kohta. Otetaan sieltä ei mitään joku kokikseen. Me otetaan varmaan kokaakat sieltä mukaan. Jotain. Tää chill juomaa. Noniin. Ollaan niinku oikeesti saavuttu tänne äskelle. Kuitenkin joku 100 metriä vielä, mut sillä me ollaan niinku 150 metriä, mut sillä niin me ollaan niinku oikeesti täällä paikassa. Noniin! Älä tuu! Älä tuu! Ihan naistuttavaa Savelassa. Mä menen. Oi. Onpa se. Sitten kun
niin Prismaa vaan. Ei muuta tässä oo. Prismaan vaan. Miksipäs joo. Nyt mennään Prismaan. No niin, nyt ollaan matkalla, että jotkut jätkät alkoi huutaa meille, että keuli, mutta ei keuli. Joo. Näin on Anton. Moro! Nyt joo, mentiin niin Prismaa. Tuolla takissa. Tää vähän sipsää. No niin. Otan nää. Nää on niin hyvin. Nää on oikeesti hyvin. Siinä vähän esittelyä. Äijä mä saan leikiksen tanssista, kunhan mulla on vaan paikkapitseen tuolla vielä. Joo, varmaan joo. Käy. No ja riippukoon maksaa. Tämmönen ilko. Kyllä se varmaan käy. Ei näytä tässä. Ja pakasta. Ankka. Ani jonkin. Siitä maitokaakaa. No niin, mennään tämmönen hakeeksi. Pikku jätski tai semmonen sen tyyppinen ainoskin. Mennään hakee. Se pitäis olla täällä. Cedric, ensimmäisen kerran. Missä ne pitäis olla täällä? Otettiin vielä tämmönen. Speed. Mis. Kato. Vamos. Sä teet speed runnottuu meidän kierros. Oho. No niin, tänne niin mennään tämmöstä nurmikkoista reittiä. Perukselle tästä mun polkimet. Oi persä! En mäkään. Mulla tuli savua siitä. Niin. Lähtee Viikin trail. Vittu toi meni etupäällä. Heitä sä toi iso. Noniin. Missä järjestyksessä? Mä voin mennä eka. Eikö mä mene eka? No mä menen toka. Mene. Okay. Varmaan. Se
joku treeni. Niin. Sitten mennään tämmönen treeni. Pikku hyppy. Tommonen. Pikku hyppy. Päädyssä Red Bulli. Pikku ja hyppy. Siinä oli semmonen pikku treeni. Aika hauska pikku. No niin, tällä kertaa päätin ehkä jonkun tempun tehdä. Katsotaan miten tää menee. Ehkä teen jonkun tempun. Jos tulee joku hyvä hyppy. Niin sit joo. Katsotaan. Joo, en mä kyllä tee. Ja... Oikeesti. Tää on kyllä hauskaa elämää. Mitä tuo? No niin, nyt tehdään tämmöstä droppihyppyä. Nyt tehtiin tämmönen hyppyri, jossa ei oo landingia. Niin kuin näet, kuinka pitkälle siinä hyppää. Mene vähän taaksepäin. 2, 1, nyt! Shit. No niin! Toi on aika hyvä. No niin. Sitten nää paljon. Tää on joku julkinen kävelereitti. Aika hyvä. Joo. Hyvä kerta. Mä oon sanoa tossa muuta, mut siihen se loppuu se video ja tilatkaa kanavaa ja jos haluatte lisää tämmösiä. En tee, jos ette tilaa tai tykkää.